Se voi olla, että me ollaan kotona maailmankaikkeudessa, niin kuin joku entinen kirjailija väitti, mutta me ollaan ihan pihalla todellisuudesta. Se näkee kaikkein selvemmin siinä, jos me aletaan miettimään aikaa. Koska niin kuin taisi olla kirkko, joka Augustinus, joka sanoi jotain siihen tyyliin, että jos joku kysyy multa, mitä aika on, niin en tiedä. Mutta jos kukaan ei kysy, niin tiedän sen ihan tarkkaan. Tieteessä me käytetään aikaa, mutta me ymmärretään, mitä se on. Me eletään aikaa, mutta me mennään sitä sekunti sekunnilta väkisin eteenpäin, niin kuin jokeen tipahtanut pikkunen lehti. Me voidaan kävellä paikassa, mutta ei voida kävellä ajassa. Me voidaan nähdä aikaa, aistia aikaa, haistaa aikaa, maistaa aikaa. Aika moni tutkija epäilee, että syy siinä, että me ei ymmärretä enempää todellisuudesta, on juuri siinä, että se aika, me ei tajuta kerta kaikkiaan, mitä se on. Ehkä se on kerta kaikkiaan meidän tajunnan ulkopuolella. Siksi minusta on niin kiinnostava ja haastava juuri tämä projekti sitten, jossa tavallaan koitetaan tehdä aika todelliseksi, aika näkyväksi. Ei vaan se aika, mikä soljuu ohitse, vaan aika, joka on siinä koko ajan olemassa, talona, joka on ja pysyy, muuttuu, joka sekunti sekunnilta seuraa aikaa, tekee ajan joksikin konkreettiseksi, joksikin sellaiseksi, joka on olemassa menneisyydessä, nykyisyydessä ja tulevaisuudessa, vaikka me katsotaankin sitä vaan viipale viipaleelta. Aika ihan oikeana todellisuutena, sellaisena, mikä sitten siellä näkyy siinä talossa. Aika muutoksena, joka kuitenkaan ei ole muutos, koska jokainen hetki se talo on se, mikä se on. Aika jänniä.